teillä on nopea venytys jännityksen lieventämiseksi. Ainoa sääntö tämän on, että sen täytyy tuntua hyvältä. Jos jokin on epämukavaa tai aiheuttaa kipua, lopeta heti. Ja yritä löytää jotain muuta tekemistä, joka tuntuu hyvältä. Kiinnitä huomiota kehosi, kuuntele kehoasi ja muista jatka hengittämistä. Aloita seisomalla suorassa ja hengitä syvän nenän läpi ja anna sen tulla ulos suun kautta. Ja uudelleen. Ja vielä kerran. Ja tällä kertaa, kun päästät ilman ulos, anna huulien olla löysät ja tee hevosen ääntä. Nyt syvä hengitys sisään ja kun hengität ulos, kallista päätä varovasti oikealle. Anna päätä tuntua raskalta. Hengitä sisään ja kun sinä hengität ulos, leuka tulee rintaan. Pysy täällä. Lepää ja rentoudu. Ja sitten nosta hitaasti sinun päätäsi ja katso suoraan eteenpäin. Ja hymyile. Miksei? Voit venyttää huuliasi. Sama juttu toisella puolella. Hengitä sisään. Ja kun hengität ulos, anna pään pudota vasemmalle. Hengitä sisään ja ulos. Seuraavalla kertaa, kun hengität ulos, leuka tulee rintaan ja hengitä täällä. Sitten hitaasti nosta päätäsi ja katso eteenpäin. Nyt syvä hengitys sisään, pitkä hengitys ulos. Ja vieritä olkapäätä eteenpäin, ylös ja takaisin. Eteenpäin, ulos ja takaisin. Ja taas. Ja toisinpäin. Nyt poimimme joitakin omenoita. Nosta oikea käsi ylös ja yli ja tartu omenaan ja vedä sen alas. Polvet ovat taipuneet. Ja sama asia toisinpäin. Nosta vasen käsi ylös ja yli, tartu omenaan ja vedä sen alas. Hengitä sisään. Ja ulos. Sisään. Ja ulos. Ja jatkaa. Muista taivuta polviasi. Seuraava harjoitus. Näyttää typerältä, mutta tuntuu tosi hyvältä. Polvet ovat pehmeät ja löysät ja käsiveret ovat löysät ja raskaat. Hitaasti ja lempeästi kierrä vartaloasi vasemmalle. Katso vasemman olkapään yli ja tule takaisin. Ja nyt kierrä vartaloasi oikealle.
ja tulee takaisin. Ja jatkaa. Taivuta polvasi. Anna käsivedet lyödä sinua missä tahansa. Nyt hyvin hitaasti ja erittäin varovasti vieritämme alaspäin. Jos sinulla on ollut selkäongelmia, tämä voi olla hetki kuunnella vartaloasi. Ehkä älä tee tätä osaa ja löydä jotain, jonka tiedät olevan sinulle hyvä. Muuten, hengitä sisään ja kun sinä hengität ulos hitaasti, tuo leuka rintaan. Ja hengitä. Pysy päällä. Ja sitten hengitä sisään ja kierrä olkapäitä ylös ja yli. Ja sitten hitaasti vierittä alaspäin. Polvesi ovat löysät ja pehmeät. Hitaasti, hitaasti. Anna sinun päätäsi tuntuu raskaalta. Muista taivuta polvesi. Rentoutu täällä. Sitten hitaasti toisinpäin. Hitaasti, hitaasti. Vatsaa. Rintaa, hartiat ja lopulta pää. Nyt etsi jotain, millä pysyt tasapainossa. Esimerkiksi tuoli. Ja venytä vasen reisi. Ja hengitä. Ja toinen jalka. Venytä oikein reissi. Jos sinulla on seinä, voit nojata sitä vasten ja venytä pohkeitasi. Jos sulla ei ole seinä, ei se mitään. Tämä ei ole pakko, mutta jos se tuntuu hyvältä.
Nyt ota minuutti ja venytä mitään muuta, esimerkiksi nilkat tai rinteet tai käsiveret. Käsiveret. Löytä jotain, että tuntuu sinulle hyvältä. Okei. Ennen kuin lopetamme, tehdään 3 syvää hengitystä yhdessä ja huomataan, miltä kehosi tuntuu tällä hetkellä. Sisään nenän läpi ja ulos suun kautta. Ja sisään. Ja huomaa, miltä tuntuu hengittää. Ja ehkä viimeisellä hengitykselläsi hevosen huulet. Kiitos, että sinä osallistuit tähän harjoitukseen. Ole hyvä ja anna palautetta minulle. Nämä videot ovat sinulle, oikeasti sinulle. Niin kerro minulle, mikä toimii hyvin ja mikä ei toimi hyvin. Pysy terveenä ja nähdään pian.